niin, morjesta pöytään. Se on syvällä pelissä. Tervetuloa Suomeen. Me ollaan Herrasmiesliiga. Meillä on mukana meidän DJ Comet. Edustetaan Lahden veteraaneja Fifth Elementtiä ja ollaan täällä Kasisalin pihalla, mistä hommat on aikanaan lähtenyt todellakin liikkeelle meidän suhteen. Täällä ollaan aloitettu poikain kanssa omat bileet aikanaan, kun Lahdessa ei ollut vielä yhtään mitään. Hyvä, kun oli ihmisiä, mutta Fifth Element oli ja meidän mukana tuli hip-hop. Ja Lahdessa hyvinkin monet ikäluokat tietää niin genreen ja sukupuoleen katsomatta, minkälaisia oli Fifth Elementin bileet aikanaan Ysärin lopussa 2000-luvun alussa. Silloin muutama jätkä päätti vaan, että yhdessä kaikki teki omilla kulmillaan omaa usaa ja sitten pari jätkää päätti, että laitetaan homma yhteen nippuun, Lahti-räppiä ja lähdetään viemään sitä eteenpäin. Ja tässä ollaan niinku ihan 2000 alusta järjestetty kemuja. 2000-2004 voisi sanoa, että Lahdessa täällä Kasisalilla käynyt kaikki siihen aikaan hip-hoppia vakavasti tehneet artistit. Me tehtiin tänne semmonen meininki, että oli aina talot täynnä ja oli mukava vääntää. Kyllä, niin tosiaan kaikki ketkä hip-hoppia silloin vakavasti teki, niin kaikki pyrittiin tuomaan tänne. Toki homma lähti tietenkin oman musiikin niin kuin esittämisen halusta ja keikkoja ruvettiin sitten tekemään ja kaikki täällä on käynyt ja nyt on sitten käynyt sillä lailla, että me ollaan sitten synnytetty tänne paljon nuorempia, jotka on oikeastaan ottanut jo sitten Kasisalin haltuun, että me ollaan siirrytty muualle, mutta tässä meidän Lahden kulmia esitellään ja Herrasmiesliigaa esitellään, niin oli vähintäänkin oikein kuitenkin palata niin sanotusti juurille Kasisalin nurkille ja silloin aikanaan tää oli täynnä hienoa graffittia ja kaikkea, mutta graffitit on puffattu ja pojat on kuitenkin vielä täällä. Tästä on hyvä lähteä, täältä ollaan lähdetty muutenkin ja täältä lähdetään tänään Eteen. Lähdetään katsomaan, missä meikäläinen viettää työpäivät ja missä suurimmat ideat syntyy. Yes. Alright. Noniin, morjes! Me ollaan täällä nyt Aleksi 15, Lahti Finland, Point Guard. Siinä melkein pitäisi ottaa hatut päästä sen takia, että oikean käden puolella on Suomen parhaat kebabit, mutta jätetään se. Painon nousu selittyy naapurikaupalla. Sen verran naristinen jätkä laittanut oman kuvansa tohon. Logossa en ole minä, vaikka ne muita väittää. Astu 1, 2, 1, 1, 2. Astu 1, 2, 1, 1, 2. Vähän pimeetä nyt, kun on viikonloppu ja putiikki on kiinni, mutta kun syvällä pelissä tulee kerran alueelle, niin Meille aukeaa kaikki ovet. joustetaan aukioloajoista ja päästetään herrat putiikkiin. Taas näin. Projekti Rhyme Collective, nyt ei paljasteta kaikkea kun aitolehti. Suunnitellaan siirrot tuolle likää kun Shaki kytäten. Sit palataan koppiin sulkee niinku Matti Nykänen. Liiga pelaa aina kova niinku Jere Karalahti. Vaikka ois edes pahammat, siis silti jatkuu sama tahti. Tää on meidän vuosi ja siksi tää on paras vuosi. Hoidetaan diilit kunnolla. Joo, täällä mä vietän joka ikisen arkipäiväni, ellei oo parempaa tekemistä, eli siis keikkaa Herrasmiesliigan kanssa. Ja niin toinen Point Guard löytyy Salosta siellä Turun läheltä ja niin Point Guard tunnetaan merkistä K1X, jonka logon näette siinä. Ja Point Guard on Suomen ainoa virallinen maahantuoja kyseiselle merkille ja se on meidän ykkösjuttu ja sitä pusketaan ja muun muassa Elastinen meidän hyvänä apuna niin kuin Kiksin mannekiinina. Mutta Lahden liikkeessä mulla on sitten K1X:n lisäksi niin sitten vielä Akademiksia ja LRGtä ja Rokaa ja kaikkea mitä asiantunteva räppiä tarvitsee vaatekaappiinsa. Ja sitten tietysti tää toimii tällaisena Lahden räppipesäkkeenä, että junnut saa tuoda omakustanteita ja levyjä myydään niin kuin sillä lailla supporttimielessä ja syvällä pelissä DVDtä saa myös Point Guardista. Ja tässä mä tosissaan sitten teen duunia ja kovasti dikkailen hommista, mutta parastahan siinä on se, että pojat pääsee tähän piristää mun arkea ja tässä me sitten monesti ollaan monet biisi-ideat väännetty. Et äijät ne on tommosia oloneuvoksia vähän kaikki, varsinkin tässä kesällä, niin tässä me istutaan ja turistaan ja välillä syödään sitä kebabia ja lihotaan ja mietitään kuinka on hienoa tehdä räppiä.
Mutta istutaan hetkeksi alas ja ruvetaan puhumaan siitä räpistä ja bisneksestä ja kaikesta muusta mukavasta. Pojat onkin jo siinä, mä haen tuolin. Niin kuin Brady tosiaan tossa jo sanoikin, niin täällä sitten tulee nämä kesäpäivät vietettyä. On tullut nyt chillailtua tää koko kesä. Niin hyvin usein tässä täältä penkkiä on tullut kulutettua. TS:nkin hyvin usein tässä tapaa. Mä en tee täällä yhtään mitään, mutta näppäile palloa ja haen naapuriliikkeestä vähän palautusilmaa. Se on eri jengi heiniä. Hyvin usein. Sitten mä oon pistänyt tähän pienen sivubisneksen tästä. Tai ihan luonnollisesti tehtiin tämmösiä herrasmiesliigapaitoja. Fuck bitches get money. Vuoden slogan. Statement of the year. Tosiaan, niin näitä mä käyn kyllä kattoo, että homma toimii. Omat leijapaidat sai kans vihdoin tänne näin alueelle. Ja ei tässä oikein periaatteessa muuta, että katsoo, että nämä hommat hoituu ja näin. Näitä paitoja kyllä saa sitten hoidettua myös tuosta herrasmiesliiga.comista. Aukes maailman mainitut sivut. Ja kannattaa tsekata myös. Kyllä. Joo, tosiaan tässä se meidän arki kulkee ja täytyy sanoa, että niin hienoa kun on tehdä hip-hoppia, niin vielä mahtavampaa on se, että mä tuun aamulla niin sanotusti 9-5, vaikka 12-6 ollaan auki, mutta sillä lailla, että sitten mä saan vielä välillisesti olla hip-hopin kanssa tekemisissä tälleen duunissakin, että pyörittää tällaista putiikkiä, niin se on kyllä mieletön siunaus niin sanotusti. Niin se on mahtava asia ja on hienoa, että lahtelaiset on ottanut Point Guardin heti omakseen ja saadaan hommaa tästä niin sanotusti pidettyä aivoriihiä tässä ja tällainen hip-hop pesäke tähän ollaan rakennettu. Se on hieno asia. Yes. Hienoa, nyt ollaan päästy siihen pisteeseen tässä meidän herrasmiesliigan vääntämisessä. Pari vuotta ollaan leuhutettu kovaa ääneen, että on ensi vuoden kovin juttuja. Ei olla millään saatu jostain syystä levyä valmiiksi. Nyt se on ollut valmiina about jo puoli vuotta ja meillä on ollut hirveä vääntö tossa, että mitä kautta sitä nyt julkaistaan ja mistä se tulee ja kaikki peruslätinät ja ollaan lupailtu sitä kesäksi, mutta nyt ihan tässä saatiin semmosia uutisia, että tiedetään, että levy on tulossa lokakuussa. Ja Sinkku edeltää luonnollisesti, mutta niin kuin itse levy koko pitkä lokakuu. Ai että, nyt on viimein se ensi vuosi, mistä ollaan puhuttu. Tärinä, kun joutuu tätä venyttelemään ja pyörittelemään sormia vaan valmiin levyn kanssa. Helkkarin hyvähän siitä tuli. No, levy on tosissaan aika monipuolinen paketti, kaiken näköistä musiikkia, lähinnä kuitenkin hip-hop musiikkia on pyritty tekemään. Niin levyä kuvaa oikeastaan semmonen, että se on rehellistä asennemusiikkia. Ja meidän näköinen paketti, että ollaan pyritty tekemään ihan täysin, ja ollaan tehtykin ihan täysin semmoista musiikkia kuin itse halutaan ja mitä itse halutaan kuunnella. Että se on ihan meidän näköinen paketti, että mitään kompromisseja ei ole tehty. Joo, minkään asioiden suhteen. Että ei tarvitse se, tässä on ollut hienoa työskennellä, ettei kellään ollut mitään semmosia, että no vittu jätetään tää juttu, vaikka mä en tästä tykkääkään. Ei, se on ihan tosiaan 300 synnytetty ja jos on ollut joku juttu, mikä jotain häiritsee, niin se ollaan sitten suoraan vaan, että jos joku ei ole tyytyväinen, niin se on heti mappiöössä, että kaikki mikä on, niin on siellä tarkoituksella ja kaikki seisoo todellakin sen takana. Ja hyvinkin usein. Beatit on mahtavia luonnollisesti, että MGIlle taas kerran. Kyllä suurin osa MGIltä. Meillä on ollut tässä semmoinen siunaus olla ja tehdä yhdessä MGIn kanssa jo erittäin kauan nyt tässä ja mun mielestä sieltä löytyy niin laaja materiaali biittejä, että se tuo aina 100 niitä viikossa mulle, että tässä olisi. Sieltä pystyy sitten valita Suomen parhaasta materiaalista. Ketään dissaamatta Suomen paras tuottaja kyllä meidän mielestä. Ja toki mukana on mielenkiintoisia vieraita, jotka ehkä pidetään nyt vielä tässä salassa, että lokakuussa on sitten jotain jännää, mistä siellä on ehkä yllättävääkin vierailua. Mutta aika lailla meidän, että tosiaan, että MGI on suurilta osin vastuussa biiteistä ja suurin osa biiseistä on
meitä, mutta on siellä pari fiittiä ja pari muutakin biittejä kuin Henkan biittejä, siis Game biittejä. Että mun mielestä se on aika hyvän näköinen sillisalaatti, kun katsottiin tota biisilistaa ja tuottajalistaa. Niin... Ja mun mielestä ennen kaikkea vielä Parman kuulla. Joo, tässä saavuttiin nyt syvällä pelissä kuvausryhmän kanssa meikäläisen lapsuuden nurkille luonnonkauniiseen Mukkulaan, Lahden tällaiseen vihreään keuhkoon. Ja Siikillä on kiire takaisin autolle, se ei kestä tällaista vihreätä ollenkaan, se tarvii vaan betoneja ja räjähdyksiä ja silikoonirintoja ja nopeita autoja. Mutta yritetään pärjätä ilman Siikkiä hetken aikaa. Ja täällä oltiin juuri hienossa Summer Up-tapahtumassa vetämässä Herrasmiesliigan kanssa tänä kesänä tähän mennessä. Tosin te näette tämän syksyllä, mutta 2006 kesän niin parhaimpia päiviä oli täällä. Täällä oli 1000-päinen yleisö fiilistelemässä hip-hop-musiikkia ja se oli kaunis asia eittämättä. Ja tultiin tänne nyt vielä ennen kuin aurinko pääsee laskemaan, niin tultiin vähän, kun vielä on kesää jäljellä tässä vaiheessa, niin juttelemaan vähän lisää ja näyttämään yhtä Lahden kauneimmista näköaloista, joka kohta meillä avautuu. Humppatanssi näköjään, muistakin. Tänään on joku bändi esiin. Se on hyvä, nähdään vielä humppaa. Se on sitä, mihin sitten luonnollisesti siirrytään hiphopin jälkeen. Mulla se alkaa olla varmaan 5 vuoden päässä. Viikon päästä. No, sieltä se tuli. Tuottavuus tulee lapsen kanssa. Joo, tässä on meillä mukana 04 matkassa useimmiten nähtävä Mäpi. Tavattu ja törmätty. Mäpistä on tullut meidän hyvä ystävä tässä vuosien varrella ja 04 on mahtava porukka. Pitäisi saada huimasti enemmän arvostusta. Sitten täällä on Lahden hip-hop-skenen isähahmoja Kike. Suomen Jukka Virtanen. Kike Suomen Jukka Virtanen. Eikä Mansikka. Eikä Mansikka. Kunnon lähiörotta. Älkää lähestykö. Saattaa purra. I'm your knight in shining armor, and I love you. You have made me what I am, lady. I'm your knight in shining armor, and I love you. You have made... Tosiaan, me ollaan nyt saavuttu tänne Mukkulan rantaan. Tää on meille kaikille kohtuullisen tärkeä paikka, yksi näteimpiä paikkoja kesän viettoon Paitsi Lahdessa. että Kapa usein pilaa maiseman. Tää on myös semmoinen paikka, mihin Kapa tykkää tulla. Tässä on hirveästi nuoria aina. Kapa tykkää tulla tähän näin. Patsastelee, otetaan paidan pois. Odottaa, että joku tulee kysyä niistä sen tatuoinneista, mitä sillä on koko selkä täynnä. Että mä en niinku ite niinku näe sitä hirveän kauniina maisemana, mutta että Kapa tykkää siitä ja se on yksi semmonen kesän merkki, kun näkee Kapan tatskat. Ja tänne periaatteessa kokoontuu hirveästi nuoria, niin kuin ne tietää, että Kapa on Ei tällaista voi tehdä. Ne tulee tänne, ne tietää, että se on varma kesän merkki. Toiset tsekkaa, että kesä on tullut linnuista. Täällä Lahdessa porukka tietää, että kun Kapa saapuu paikalle ilman paitaa, niin kesä on ovella. Mutta asiaan sanoi joku. Ja tosiaan Herrasmiesliigan levy on se syy, minkä takia syvällä pelissä Crew on tänään meitä kuvaamassa täällä. Suomeen saapuneena. Ja tosiaan sitä on odotettu todella kauan ja ollaan ihmetelty, että kuka se julkaisija on ja mitäs siitä nyt on. Niin me päädyttiin sellaiseen mukavaan ratkaisuun, että tehdään musiikkia sellaisten ihmisten kanssa, jotka ymmärtää räpin päälle. Ja tuossa kollegamme pistivät pystyyn tällaisen pienen lafkan kuin Löylyviihde, josta toivottavasti tulee Suomen räpin kova tekijä. Me ainakin tehdään Herrasmiesliigan osalta paljon hommia sen eteen, että Löyly saa mahtavan jalansijan ja mehän ollaan tavallaan nyt sitten Löylyn tällainen breakout-juttu, että me ollaan ensimmäinen porukka, minkä Löyly tekee oikein kunnolla ulos. Että lokakuussa tulee levy ja meistä tuntuu siltä, että on kiva tehdä räppijätkien kanssa, että se on skandaali ja mängi ja pojat vallan kahvassa ja tässä yritetään nyt sitten
Joo. Nyt tulikin kapan rakas itse asiassa. Sori, jäi lause kesken, kun Karvanen tyttöystävä tuli alueelle. Tulee teille koira vittu. No meidän fiittaa ja taustalaulut vetää levyllä Essi. Se on vähän käheääninen, mutta kyllä se ihan Hyvin se toimii meidän mielestä silti. on varsin toimiva likka näihin räppihommiin. Ja itse asiassa Essi ottaa ne suurimmat niinku beefihaastot, niin Essi ottaa ne vastaan, että sen kautta Se tykkää lihasta, se tykkää lihasta. vähän kuin Kike. Ne tulee Kiken kanssa tosi hyvin toimeen. Hyvällä pelissä. Hyvällä pelissä. Miss mun koirat on? Noniin, päivä alkaa kääntyä jo iltaa kohden ja herrasmies liikaa syvällä pelissä crew on saapunut Lahden kisapuistoon Lahden katukoriksen pyhättöön. Täällä otetaan miehistä mittaa sarjatasot on jopa maailman huippua kesäisin. Äijät tulee tuolta kesälomille Lahdesta lähtöisin olevat pelaajat tulee pitkin maailmaa tänne ja lomilla pelataan sitten, kun sarjat ei ole käynnissä, niin täällä pelataan todella kovia pelejä. Me ollaan TS:n kanssa täällä nuohottu jo kauan ennen räppiaikoja ja täällä ollaan vieläkin. Ja nyt jos kaikki merkit paikkansa pitää, niin me voitettiin Paipin räppi katukoristurnaus tossa juuri, toivottavasti. mutta niin TS:llä oli joku herrasmiesmäinen haaste kaikille Suomi-räpistä ja koriksesta kiinnostuneille. No itse asiassa Suomi räpin sisällä toimiville ihmisille, että kyllä se pallo irtoaa edelleenkin kädestä sen verran kova tarkkuudella, että jos joku haluaa haastaa, niin katsellaan ensi kesän. Koska tahansa on valmiina. Herrasmiesliiga. No niin, ilta on siinä pisteessä Herrasmiesliigan ja syvällä pelissä porukan osalta, että Kasisalilta lähdettiin aamupäivästä, ollaan kierrelty pitkin Lahtea ja meille tärkeissä paikoissa on juteltu siitä, mitä meillä on tässä kohta tulossa. Eli levy, viimeinkin kauan odotettu levy. Me ollaan nyt Nightclub Divan loungeissa. Yksi mies unohtui. Ja TS hävis matkalla. En tiedä mihin. Man Down, ei voi mitään, toivottavasti löytyy. MIA tällä hetkellä, TS. No, ei voi mitään. Me ollaan kuitenkin täällä. Tämä on meille myöskin tosi tärkeä paikka sinänsä, että tää aina torstai-iltaisin tää paikka. Tää Divan yläkerta on hiphopin vallassa. Minä ja veljenpoikien meissi soitellaan levyjä täällä ja pyöritetään tämmöistä paskaa torstai-iltaisin. Alkaa jo alkuillalla 7 alkaa ja puolilta ei loppupuu ja sitten voidaan siirtyä alakertaan. Meininki on ruvennut toimimaan ja tää on periaatteessa tää Diva ylipäätään ollut semmoinen paikka, missä me ollaan jo 5 vuotta nyt pyöritelty klubia tässä ja tehty yhteistyötä. Että tää on semmoinen meidän luola. Ollaan periaatteessa täällä yhtä vakiokalustoa kuin nämä sohvat. Että sen takia myös tänne nyt tässä vielä. Että periaatteessa se Kasisalimeininki vaihtui sitten jossain vaiheessa tähän näin, että ruvettiin tekemään vähän enemmän tämmösiä K18 juttuja ja näillä nyt mennään eteenpäin. Joo, nimenomaan tosiaan äijien kasvaessa kasvukuviot, että nuoremmat hoitaa nyt sitä Kasisalia ja toivottavasti ne sitten tulee Vanavedessä vielä sitten joskus saa nähdä, että ne nostaa hommat kanssa sitten tänne. Mieluiten ehkä tänne, koska kyllä tää on Lahden klubien ykkönen helposti. Mutta eikä tässä, me alkaa olla homma paketissa ja kello sen verran, että kyllä tässä vaiheessa tarvii olutta. Minttu, tuotko sit bissejä? Ei toi ei nyt mennyt. Kato, Melkoista näin. hyvä, ei mitään olennaista. Syvällä pelissä Herrasmiesliiga. Pannaan poille sinne edes. Pistä vähän vielä. Kyllä. Näin, kaunis päätös. Kauniille päivälle. Hyvä pojat. Yes, hyvällä pelissä. Kyllä. No niin, se on Majakka. Kyöstimaan se uusin lisäys nimilistaan Pikku Henri, 22-vuotias. Eli 22 vuotta sitten on syntynyt Helsingin naisten klinikalla, silloinen asuinpaikka Porvoo. Sinne terveisiä jätkille. Älkää nyt pelästykö, kun saitte kuulla, että mä oon teidän huudeilta. Sitten Nokian kautta Tampereelle, AP Ara,
morjesta. Nokian kautta Tampereelle 86 rantautunut. En pidä itteeni oikeastaan minään muuna kuin tamperelaisena, vaikka nyt en valjesjalkainen olekaan. Nuorena killinä täällä käyty pyynikki, tamurit, pispalat läpi. Täällä on ikkunoita rikottu ja talon miehen juostu karkuun. Hetkinen, Aleksanterin ala-asteella meni ekat kouluvuodet, siitä Pyynikin yläasteelle, PTC morjesta. Sitten Hatanpään lukioon. Siinä sivussa käyty kaikki nämä normaalit partiot, futikset, judot. 11 vuotta kuvataidekoulua. Luova persoona on ollut mielestäni aina. Yläasteella tuli mukaan räppi. Eka tietenkin olin kunnon metallimies, mutta sitten kavereiden kautta tutustui räppiin. Rupes haaliin gangsteräppiä, sun muut nää ja sitten käytiin vähän underground-meininkiä ja pukeuduttiin erätakkeihin ja tällainen näin. Ja sitten tuli tutustuttua näihin Moonfreeze-äijiin. Tuli toi b-boy-meininki tuli niinku astu arkeen mukaan ja niitten äijien kanssa aikoinaan, tai niitä, joka siis Moonfreezesta Tampereella on asunut, niin niitten kanssa tuli reenattua, sitten tuli tahkottua sitä meininkiä. Sitten se 4 vuotta tykkäsin hirveästi esiintyä ja se sitten vei just funkia, old school rapia ja electron pari ja tällainen näin, niin että kaiken näköistä musiikkia on kuunneltu, mutta se niin meikäläisen juttu se räppi oli. Ja sitten jotenkin aina tarhasta asti semmoinen pieni seinen satanan kusipää ollut, että aina räpimässä päätä ja tappelemassa. Sanottiin nyrkkiäimeriksi, kun mä olin semmonen ton kokoinen, tiiäksä, vittu vedin ämmiä letistä satanan kakarana ja mitä kaikkea. Vittu juoksin luistimen terän kanssa muiden persereikien perässä. Ja niin sitten jotenkin se räppiä kuuntelin, jotenkin se punchline meininki tuli sitten niinku, oli se eniten se oma juttu niinku. On aina ollut se koulujen pihalla päänaukoja ja jollain saatana harvasin päivä pandana. Tuli ja antoi turpaan, niin sitten jotenkin siinä oli kotossa se punchline ja battle-meininki ja se vittuilu, että sitten jäin sillai varreltaan aika pieneksi jätkäksi niin kuin nähdään, niin sillai huomasin, että se on terveellisempää sitten tossa muodossa sitä tärviä rääpiä, kun vittu tuolla on nyrkin pystyssä, vaikka sekään nyt ei ole ihan nyt jäänyt vaikka luulisin, että 22 vuoden sisään on järkeen tullut mitään. Tuolla edelleenkin on kusipää viinaa kun juodaan, niin nyrkit pystyssä. AJ tosiaan tuli kuvataidekoulusta niinku mukaan. Oli semmoinen niinku yhteinen niinku musiikkimaku. Ja tollain noin niinku, ja se sitten teki omalla tahollaan niinku jonkun kaverinsa kanssa jotain tämmöisiä samanlaisia niinku tosi pientä jotain räpellystä samaa kuin mä, niin sitten päätettiin yhdessä sitten kokeilla niinku juttuja. Ja sitten oli kavereita, joilla sattui olemaan jotain ullakkostudioa, VV, Viinikasta esimerkiksi, propsit sinne. Päästiin käymään siellä. Sitten J.V. Funkin kanssa käytiin Rockvalli-studiolla. Ja sitten pikkuhiljaa saatiin sitten purkkiin jotain suhinaräppiä ja tommoista noin tiiäksä nuorten äijien yritelmiä. Ja kulkeutui sitten ihmisten käsiin. Tiedonmiehen käsiin taisi yksi biisi kulkeutua, joka soitti sitten sen Skemille. Ja kun Skemistä tiesi kuitenkin mut näistä räppijameista, kun mä olin se rehellinen fani joka paikassa tahtomassa tutustua ihmisiin, näkee ihmisiä ja kyselee äijältä, että mitä neuvoa niillä olisi tarjoaa. Jne, se tiesi mut niin sitten se oli kuunnellut sitten ja tiedemies oli huikannut, että tässä voisi olla potentiaalia ja otti muun yhteyttä sitten tossa 2004 kun se oli ja pyysi studiolle ja sitten tuli tieksää siinä ja ruvettiin tekemään vaan sitten biisejä ja sitten kuuli AJ:ta siinä tollain. Tuli tää Notorious Turnifestin keikka, jonka jälkeen sitten vasta kun senkin jälkeen vielä tehtiin biisejä ja reenattiin tällainen, jonka jälkeen sitten vasta niinku Skemi ehdotti, että mitä jos tämmöiseen paperiin laitetaan nimet ja ekana tuli niinku mulle soolodiili. Ja nyt on sitten tekemässä ensimmäistä levyä näiden vuosien jälkeen. Että niinku sieltä fanista, joka keräsi kaikkea käsiinsä, rupesi kirjoittamaan siihen jätkää, joka rupesi ajattelee, että ehkä haaveet voidaankin toteuttaa mieheksi, joka tekee ekaa levyänsä.
levyllä tulee olemaan niin kuin kyllä muutakin kuin sitä punchlinea. Se tulee olemaan enimmäkseen kyllä sen up-tempo-levy, että siellä on punchlinea, siellä käydään naiset, viinat, liitonäijät, pisteet, nää läpi, tiiäksä, mutta kyllä siellä on muutakin, siellä kun tosiaan kaikki ei tiedä, mutta tosiaan mun mutsi ei sieltä Porvoosta enää Nokialle tullut. Niin siitä mä teen biisin levylle. Ja muutenkin tiiäksä niin kuin nuoren miehen ajatuksista, mitä päässä liikkuu. Et vaikka nyt onkin semmonen aika raskas kusipäämainen, niin on tässä järkeä päässä kuitenkin kouluja käynyt, töitä tehnyt, kaikkea kokenut ja nähnyt. Ja levyprosessi on ollut kaikkea muutakin päällä, koulua, työtä, tällainen näin, niin tosiaan ei joka päivä olla studiolla ollut tekemässä. Mutta kuitenkin on saanut vitu hyvät niin kuin puitteet. Haukka ja Puoli Nelsoni pamahti Tiäksään jälkeen Pääkenoon biisissä remmiin. 2 nuorta jätkeä Kaukajärveltä vitun ilmiömäisiä tuottajia. Mun mielestä siis ihan ykkösluokan soundia Suomessa tullut mukaan. Levyllä on myös Otniel, Boy Mike tuottamassa kans vittu aivan kusipään lahjakkaita tuottajia. Ja tällainen. Tulee semmonen tiivis 13 biisin paketti. Toivotaan, tai siis näin tehdään, että ennen kuin mulla koulu alkaa ensi kuussa, niin se on valmis. Ja pyritään se hoitaan lapsille ja vähän vanhemmillekin tonne kaupan hyllylle noudettavaksi. Niin, sattuuko se totuus? No, tää on aika vanha läppä. Mä oon vittu aina ollut semmonen vitun provosoiva päänaukoja saatana niinku, mutta myöskin tiiäksä äijä, jolla on jyrkkiä mielipiteitä ja on aika suora kaveri ja tykkää niin puhua suoraan, sanoa asiat suoraan. Ja siinä vaan sitten, en tiedä sitten mitä patoutumia se sitten oli, mutta siinä tuli Soul Clap-reissulla vetästyä taas kusipääviinaa. Tuo jäykkä ja mun juttu yhtään, mutta tuli vetästyä huivia. Näin tiiäksä ja rupes vasten oleen asiaa. Sattui vaan kameran paikalla ja saatana kollit teki sen verran jäynän, että mä sain itsekin nähdä sen videon vasta netistä. Että jos siellä joku äpärä luulee, että mä oon sen niin takana ollut, että se on nettiin lähtöön, niin se ei ole mä ollut. Mutta niin kuin mä sanoin mitä mä sanoin, ne on mun mielipiteitä, tulkoot vaikka kuka kysyy. Ne vaan tuli sinne saatanan apinakännissä vähän värikkäästi pihalle, tiiäksä, ja jengi otti vitusti hernettä nenää, että mä avun päätä, tiiäksä, niinku. Ja tässä vittu 22V mies ollaan, niin kyllä mä kannan vastuun kaikesta mitä mä sanon ja mitä mä teen, ja näin on myös tehnyt, että tästä on konfrontaatioita tullut ja on tullut tappeluita sun muita. Näin se asia vaan on, ja mä selvensin sen asian siinä haastiksessa, että ollaan, no eikä sitä siis sen enempää, niinku, ne oli vaan niinku sydämellä tommosia asioita. Että niinku kusipään maine ehkä, mutta kyllä mä uskon, että mun levy tulee niinku kuitenkin tiiäksä niinku muuttaa mielipiteitä, tiiäksä. En mä mikään idiootti oo niinku sillain, mä oon hyvä luonteinen fiksu äijä. Niin tiiäksä mun levyllä tulee oikeesti oleen niinku ihan niinku fiksua tavaraa. Ja tällainen tästä uusimmasta liikanimestä, mikä mä kuulin, että Pikku Henri. Ja tällainen näin niinku jengi tuo paasaa sitä Pipefesteistä. Niin sanotaan näin, että mä vedin kusipääviinaa oikein kunnolla. Ja oliko sitten taas joku niin hirveä hätä tussun perään, taas saatana joku champagnepullon korkki, niin patoutumat purkautu. Ja pahemmin en muista itse mitään, mutta päätä on mennyt aukoon ja käyttäytynyt kuin täys idiootti, mennyt toitottaan jyrkkiä mielipiteitä, niin tavallaan vaikka semmosia jyrkkiä mielipiteitä oiski tai on, niin ei se palvele kenenkään hyvää kuitenkaan, tiiäksä, niin jatkaa sitä, niin että menee päin näköä vittu kymmenille äijille, tiiäksä, aukoon päätä levottomassa kännissä. Niin ja sitten kun mä kannan vastuun sitä mitä mä teen, niin jos se vastuun kantaminen tarkoittaa käsirysyä, niin sit se tarkoittaa sitä ja sillä mennään. Ja tässä asiassa ei mitään jäänyt auki. Niin mä olin siinä yksi asia, olisi ehkä ollut toinen, jos siinä olisi ollut äijät takana, mutta eihän nyt kukaan nyt niin kuin sillain ihan täysillä selkeä ole pitämässä, jos toinen on vaan niin vitun idiootti liian humalassa. Niin kuin, mutta mitään ei jäänyt auki, osapuolien kanssa saatiin sovittua kaikki. Heitettiin kättä päälle, sit oltiin jo aikuisia miehiä vaihteeksi. Arpia on kerääntynyt, mutta tältä reissulta ei kuitenkaan tullut. Ei lähdetty bandana
työpaikalle alkuviikosta, että ne on ihan huhupuhetta täyttä paskaa, että pahoinpitelyä olisi ollut. Että no niin, jengi kysyy kans, että mikä on liitto. Jokaisella äijällä on se oma bossensa, oma klikkinsä, se on se mun porukka. Ne jäbät tuli kuvioihin siinä lukioaikoina ja porukka on kasvanut porukaksi veljeä ja siskoja, että ne on mun parhaimpia ystäviä, enkä mä rullaan. Sieltä löytyy fiksua monen alan eri osaajaa, siellä on lahjakkaita äijiä. Siellä on DJ:tä, siellä on äijää mun grafiikkojen takana. JNE, AJ, Aisa Pari, Wilhelm Kelly, se lyhyt tanakka kaveri, jonka te näette joka keikalla. Ja se on teeksä porukka äijää ja niiden tyttöystäviä, kenen kanssa ollaan koettu ja nähty. Ja kekka on teeksä aina välillä itse mua läpsynyt ja sitten välillä tullut pitää selkää, kun joutunut läpsiin muita. Niiden kanssa me rullaan päivästä päivää, aamusta iltaa. Ja se on vahva side. Ne on tiedätkö mun äijiä. That's it. Hei! Nuori seppä, hei! Onks sä töissä täällä? Kaikki nauraa sulle. Jätkä niinku luulee olevansa jotain. Sä nöyryytät ittees. Kaikki häpee sua. Sä niinku luulet, että sä saat niinku kunnioitusta täällä. Niinku. Sä niinku kelaat, että susta niinku tykätään. Että tää on niinku... Sä niinku, tiiäks sä luulet niinku olevas nyt sitten. Joku iso jätkä sitten niinku. Sitten vittu. Joo, mit? Oi! Hei! No niin. Se on majuri, majakka, Kyöstimaan se pikku Henri. Painittu on, töitä on tehty, kouluja on käyty. Isoja tapahtuu, kohta tapahtuu vitun isoja. Suokuokka ja Jussi ennen sitä sinkkuviipaletta kauppoihin. Vähän leikkelette leivän päälle. Ämmille sinne molempia huulten väliin vähän maisteltavaa. Hyvää paskaa, härkästä paskaa, härkäsintä paskaa. Muutenkin tiiäksä, mä oon bisnesmies. Mä oon koulutettu mies, tiiäksä, isoja tapahtuu. Vaatemallisto. FETMM. Fyrreitiä mistään mitään. Jeans. Lapsille, tiiäksä, mä ajattelen, tiiäksä, vanhoja ja nuoria. Lapsille, tiiäksä, mä rupean tekemään leijoja nimellä Brady. Se on niin vitun leija. Shoutoutit Lahteen. Shoutoutit kaikille mun ämmille. Mä rupean tekemään kasvovoidetta naisille, joka pohjautuu täysin mun omaa spermaa. Tiiäksä? Tää on se juttu. Shoutoutit Syvällä Pelissä. Fucker Boys. Keikki. Kaikki Hasani, Easy Ima, Boy Mike, härkästä biittiä kiitti, Kotsaat, Massis, aamuja vaan. Tiiäksä, Skemi, Pepa, Munajat Liitto, AJ, Big Sexy, Punkero, a.k.a. Wilhelm Kelly. Tiiäksä, Haukka ja Puoli Nelsoni, a.k.a. K-kauppa ja Kuori Pukki, Stetsoni. Mitä näitä on? Kyllä sä tiedät. Tällä mennään eteenpäin. Tiiäksä, jos meno ontuu, niin ontuu kaikki muukin, eli ei onnuta. Mitä vittua toi sitten ikinä tarkoittikaan. Ei mitään. Kesä on mahtavaa. Tussu on mahtavaa. Enemmän on tullut kuin rusketusta niin kuin näkyy. Morjes. Kyösti! Nyt te saatanan kevätkäärille, et saatte kuulla jotain vittun tiukkaa taas. Täällä mennään. Liitto. Syvällä Pelissä. Mä saavun siis ja mä oon majuri. Kurvit hallussa ja mä ajan ilman kartturi. Hippi me parturiin otat piuhaa perseeseen. Enkä meinaa et kännykkäs olis vittu laturis. Seiskää muodos, huutakaa kuoros. Vedän fisuin niin paljon et jää vaan ruodot. Sut painan suoho, klikillä on pesarit vaan. Jota päätäisitte kellä on se sisävuoro. Se on jännää, dikaan sun ämmäst. Keskikesä mutta kohta lentää räntä. Ja mä kännään, mä oon mansesta joten sydämeen mahtuu aina 2 ämmää. Rahakortistu, suhaju sormis. Pikkumies ja mahtikalu niinku 2 tornis. Vaikka ku porri, käännät mun sanoi. Sulla on paskasi raitoi enemmän kuin mun pyykkikoris. Me vetää käteen, me vetää käteen, me vetää käteen. Me vetää käteen oot, perseestä räpeis sulje se. Leipää läpes mitä Me vetää käteen, me vetää käteen, me vetää käteen.
me vetää käteen oot. Perseestä räpeis sulje se, leipää läpes mitä voit su imase, taikka mä tirvasen. Kun liittotallo sänkytät ku Jukka Virtanen. Äkki pako kipase, niin mä jään ottaan päätä sun muijat ku se ois vittut Zidane. Tääl tai Helsingis, mus on neiditki. Pane niin ettei taivu laittaa esken kiki. Mä menos tentingi, on kun mekanikko, mulla on meisseli toosas ja seuraavaks peltiki. Vittu mun pihalta, mä vedän viinaa taas. Enemmän munaa kun mul on sun liikallas. Sua kirpas taas, mut paskako mä sille voin, et oot niin ruma lapsi, että mut siis syötti ritsalla. Ja muukus pandu löykä enkä kuseta mujas, mut syötän sille jotain paksuu, ku pajun köytä majakka huora sanon. Satana suora, mä on syy miks kaveris ei pysty paskantaa suoraan. Jes mä annan paukku, mut mä pyssytän vokaaleil. Haluut muuta messi kysymään opalil. Sulje se suus, ymmärrä poika please. Mä saan jo sun tytöltäs oraaliin. Messis 20 sonni, älyksää. Ei hedelmii ku saat liitolta päärynää. Ja ne haluu vaan likoilta sämpylää. Kukaan ei leivo, et hiivoja täälty nää. Vaikka Borisot mut päästetään tiputtaa. Niinku Paavi sano, ässiä vituttaa. Kosken korvaa mun cashil ja iskuil vaan. Anna olla liti sää sitä sidukkaa. Ja tosi TVtä luulet kai tuijottavas. Voit sano mua suurimmaks pudottajas. Mä oon kuuminta, mut siks kai mulla on varmaa nimi ja kulli huulillas, uskopa vaan. Niinku kirkko sun katumpaa. Vähäkään jos koitat liittoa voi satuttaa. Ja turhaa ämmät diskois mua vakuuttaa. Mä nääs tykkään kattoo likkoivaa makultaa. Vaik mulla on viina, tää on selvä peli. Otti tyttös kaina los ja selkä meni. Mä vaan avaa mun suun, äijä pelkää heti. Sä pääset tästä yli vaan lentäen, bitch. Yes. Hey yo, fuck this! Let's drop it like it's hot. The psycho track killer, ill beat eater, loud drum beater, skill pillar, the nightmare receiver, just in pillars, feeling chiller. Let the suckers do the steaming paranoia, gets me creeping, still proceeding. I'm never sleeping, making proper preparations for the common situations, taking over like invasion. Remain patient, while many cats faceless or two-faced, it's dangerous. In this mad maze, some time and space, all these rhymeless fakes, plastic waste, politics and friendly handshakes. Don't get it twisted, they can't run business. Radios coming with the format headless. Why frankly the misfit, fucking my district with the ill team of cats who all skilled and will to fulfill the function. Bring you the thrill like a 20-euro bill that you found on the street when you had nothing to eat. It's like that. It's like that. It's mellow like yellow lights, place off jello type boards in the bed, biting bread. Yo, I set on flight and stay tight to the ground like metal kites. Found mics and it sounds like they wanna set a price. You need to set your fights straight like a gentleman instead of pushing venom in like snakes and mice. Don't see the vibe as advice, take it at once. Most of us will not get it twice, so I put on my favorite in the deck and raise my eyebrows like I got a nice check. Every line I inspect, I marinate and reflect. Feel the beat coming through my chest, penetrate the vest. Yes, we wanna diffuse the stress. Let's sit back on the juice, get a loose who's next. One finger on the plate, ready to eject to the top like J Fox shit inside One Piece. Mulla on haariska vasta mitä kaikilla stageillä ja baarissa. Ei oiskin päässä vaikka kaapuu viinat pöydillekin. Pyydä anteeksi ettei olla suori räpin löyrijengi. Ei kiinnosta uudet aiheet eikä sun klikkistila. Ei kiinnosta sun keikkas, pidä vaan ne riivis himas. Jengi taustaa liikaa, keitto ei pysty vielä. Ja sun eurot niin yli, miksei ei pysy siellä. Pakko puhua tästä ja avautuu se kytä näkee. Vaik Suomessa kuuluu siljentyä ja pitää sisällä se. Pitää paavuttaa ja saada jengi valveille. Kun itket mulle epäonneen, poika niitä on hoveiden. En oo täällä perustelee vieläkään liian korkealla, mut me ollaan jotain ihan kunnat kun kaikki olettaa. Kun mä huudan 04, huudan 04, 04. Kun mä huudan 04, huudan 04, 04. Kunnesi jännä miten täyttämään, niin tiedä mitä olen ja en tiedä se todella sen. Ja ne puhuu meistä tietämättä mistä on kyse. Ne luulee oletaan, en tiedä todella sen.
tehtiin pari vuotta levyä ja nyt myydään sitä täällä 5 € hintaa. Sama hinta kuin jengi vetää niitä niinku vasemmalla kädellä huitostui teoksia 5 €. Niin siinä voi alkaa miettiä, missä menee niinku raja. En mä sano, että niinku kaikki on mitään kuukauden huutasoja. Ei olekaan kaikki. Mut siellä on sellaisia ylijäämäbiisin levyjä vittu mitä. Se on pakko saada jotain ulos paippia. Ei, mixtape ei saa olla mikään tekosyy puolivalmiille matsku. Niin. Se pitää olla niinku verrattavissa siihen, mitä sä julkaisit levylle. Ei! Olihan se meikä näin ja meikä oli tiedätkö, periaatteessa samaa firmaa vähän. Tuliko puun takaa? Kyllä se vähän puun takaa tuli, mutta kyllä tästä vähän niinku on opittu jo silleen, että kyllähän se Norjaan kirkkokoulu eksyy, jos jonkinnäköistä jengiä. Ei kukaan kyllä keskiviikkona oli vähän soittelee oopperassa, niin Flames tuli siihen sitten ulkopuolelle soittelee, että joo, mitä äijää meikä on tässä. Mä heitin sitten katon mixtapein soimaan, eihän se ollut keskiviikkoisin vittu ketään, kun ne ravintolapäälliköt osaa hoitaa noita hommia. Menin siihen pihalle sitten, jos oli siinä jonkun muijan kanssa silleen, että joo, että en mä uskalla tänne sisään tulla, tiedätkö. Mä olisin tullut kattoo meikällä uudet levylaukut tossa ja paljon uusia levyjä. Joo, mennään katsomaan. No niin, oltiin siinä sitten näytteli vähän, sitten mä iskin siihen Voltion tuplat, tiedätkö, pyörimään siihen levylautaseen. Kaverihan rupes soittelemaan siinä sitten. En mä tiedä mitä comebackia se nyt hieroo tai mitä comebackia. Mitä sille miehellä on mielessä? Ei tiedä mitä miehellä on mielessään, mitkä on kujat tai mikä on niinku pelihenki, mutta en mä nyt kaveri oli voimissaan kuitenkin tietysti. Ei siitä nyt ota selvää, että seuraavan päivänä tuli taas puhelua, että nähdäänkö. Ääntä! Sebro-deklamaatio, 3 mielen interaktio, 3 miehen kombinaatio ilman komplikaatio. Ainutlaatuinen konstellaatio vaatii erikoisplanetaario sekä lähempää kontemplaatio, jopa Atlas laitti pasio. Ei tarvitse olla matemaatikko, huomaat, että eksploraatio iskee tajuta kun exaltaatio, lauoten lailla ejakulaatio. Tää aktio on reaktio inspiraatiosta ja antaa motivaatiota freakkisounista. Ei tää on piallisointi, midi navigointi. Antiplagiointi, murmuri antipartisointi, tyyli navigointi, tyyli manipulointi, dimensio, silensio, hypnotisointi, jossa arki teki arki-enkelit edemmän sisimmän synoptisisiviin, harmi veti arki-terkerään, trigonometrin sisivetimin, levyn elo teki manoreki, torvien tärrykalvoja jäseni, kulijat sitä rettiin valon ovella läpi mä näin hypö hykesiin. Tässä se on, tässä se räjätä korkea arke, okei, tässä leto, säkösi ämpöset, säkösi välineet, jos. Säkösi enkeleiden telesuusta omistettu sulle, jos. Tää flipidi korkea lento tuntuu venotota aivoon. Tässä se on, tässä lento, tässä let go. Joo, se on RPK Sebrot, jos tiedätte. Hysä, Pichal, Michael Black, nimi on moni, Sebrolistics, Serkkupojat, Murmu Recordings, kaikkea välit, Ketto Passo Patrol, all that good shit. Tiedät paljon nuoria kolleja mestoon. Jotkut tietää, jotkut ei. Jos te ette tiedä, tsekatkaa. Mitä kesällä tapahtunut? Täällä ollaan Pipefesteis. Huomenna lähdetään tonne Turkuun, mikä vitu umfii. Joo, paljon kaikenlaista happeningia tässä elokuun, heinäkuun loppu alkuvaiheessa. Äijällä oli kiasmas Artusettiin. Joo, meitsi vääntää vähän sooloa tässä näin. Pitää sitäkin välillä vääntää 7 vuoden tauon jälkeen. Eli sitä kannattaa ottaa syssyllä jossain vaiheessa alkuvuodesta, kuten myös ehkä sitä uutta Zebro LPtä, jos me saadaan se vaan valmiiksi. Kyllä me saadaan se. Yeah. Hip-hopista mun mielestä Suomi-musiikki on semmoinen huvittava ilmiö, että aina kun tulee semmosia joke-bändejä, brändejä, whatever, hip-hoppia tai Suomi-musiikkia, se jotenkin toimii. Joke toimii Suomessa, mä en lähde ketään disauttaa. Jotenkin toimii erinäisillä sivunimikkeillä ja silleen tuottaa kaiken näköistä musaa, että niinku joka lähtöön meitä löytyy. Mitä hyvä? Pitää sanoa silleen, että okei, siinä vaiheessa kun itse aloitti, niin ei ollut mitään semmosia esikuvia oikeastaan suomalaisten kautta, mutta nyt on taas hirveästi esikuvia. Ei kukaan aloittanut alusta, kaikki on oikeastaan mukana tässä vaiheessa sille jo valmiiksi rakennetussa systeemissä, mikä tuo helpommaksi sen koko ideansa. Voit tehdä erilaisia juttuja kuin muut, koska sä oot nähnyt ja kokenut ja kasvanut sen seassa.
sanotaan tälleen, että se on ihan hyvä. Ja semmoinen pieni itsekritiikki tekee pelkästään vaan plussaa. Et voidaan vähän nauriskella itsellemme ja pitääkin olla vähän tiettyä narsismin paljon. Siis silleen, että jos joku tekee tosissaan, niin pitää olla vastapuolisille. Pitää olla semmoista pientä mustaa sarkasmia sellaista. Ei, mutta mun mielestä jokainen, joka väsää taidetta, musiikkia, räppiä, hip-hoppia, whatever, se on hyvä vaan, koska niinku jokaisella on tilaa täällä. Ei mitään semmoista battleä, että niinku sä et saa tehdä tota juttua, sä saat tehdä tota juttua. Kaikki tekee sitä, mitä haluaa tehdä. Meni känniin tai ei, se on niin. Siistee graffit. Niska köyrys, kädet rennosti messistäs. Etene lavaa ees taas 100 perset mun pääs ja nadat perseen kuuloset. Säästä vaan terveydet omillaan. Toimeen tulevat läpät, toi noiten pitää täsmätä. Muidenkin fiilisten kans, kun vaan mun elämässä on. Tekemässä teille näit, ei vedättämässä. Selätä pelätymmätkin tahot, te ette lepäämässä tuu. Veisi jout näkemään ennen kuin leilikeen siitä on jäässä. Se S-notchkin on messis täs. Come on joo. Ja Eeva Ykkönenkin on messis täs. Vuodesta toiseen, niin räppii et mä hengitän tätä. Tultu oot tähän näkkiin, ei et jo lemminkin tätä. Temmi pydessä, jokaisesta uudesta tykestä ja remmis mennään tästä maahautaankin yhdessä. Ei auta valittaa, rauha maas palita kohdallaankin. Naaraan turois on ja nassikat tuloillaan me ollaan. Pieniin päin äijät parhaan siässä. Kollappa tähän näin on. Fatti Trini, sun pielessä mä oon. Täällä tänään, hei, vähän päähän jää päähän pyörimään, joo. Täällä tänään. Mä kerron seuraavaksi tositarinan teille. Okei, kuunnelkaa! Joo. Sanoin mielipiteen virkamiehelle ja se löi leiman otsaa. Ja piirun merkki paperista kummitettu ei saa koskaan. Suora puhe vastaan pyhä hyssyttely ja status quo. Mua tentataan et kadunko valintojani. Oikeet ongelmatapaukset pyritään heti jaloistoitaan. Syrjäytyneisyys ja suru medikaalisoidaan. Yksi kansakunta pöhnäs pillereistä kysymässä jos Jumala on miks kukaan ei kerro sille meistä. Elinkeinoelämä avaa presidenttipelin. Kiitti vaan. Arvostelee vastuunottoa siirtää tehtaan Intiaa. Profetia toteuttaa itseään eikö vaan ois aika unohtaa se Matteus 13:12. Pelko ja syyllisyyden tunto pitää suut supus. Paketti mahtuu totuuden lisäks monet muut jutut. Vihtees tuli reality, voit kanava vaihtaa edestakas. Sovat survistäis kun hommat menee alas, se vaan menee niin. Ei vittu. Mä tiedän et se on perseestä. Ei sille voi mitään. Se vaan menee niin. Se vaan menee niin. Ei jumalauta. Mun täytyy nyt kysyä miksi. Mä oon vähän niinku Jada. Okei, en mä nyt paitaa sitä. Joo. Miks peruskoulu ajoista ja käteen vaan kova naama? Ja miksi siellä vihanpito alkaa piirteet sodan saada? Miks kouluissa opettajan työhön kuuluva vahtia? Tein ei tehdä lapsista ja ongelmia hullun tahtia. Yhteiskunta tilille vastuuta lisää lukee. Kun ei äiti opettanutkaan miten päin housut pitää pukea. Kortsu lyödään käteen ennen yhteiskunta opinkirja. Sit mietitään miks meidän pojan päässä jokin piiraa. Ja miksi jo yksivuotiaat pojat joutuu olen vahvoin? Miksi vaan naiset kävelee pääkaappe jo oven kahvoin? Miksi tyyppiryöstö on katu uskottavuutta? Media halusi tekevä huori ja sit katu uskottomuutta. Raskaammista duunista annetaan taskurahaa. Rikkaammat poistuu pöydästä kun pitäis lasku jakaa. Ja suuret kansansankarit on veropakolaisia tai siis monakolaisia. Kertokaa mulle miksi tää menee niin. Okei. Se on perseestä, ei pysty tajuu. Jee, tää on Sere, morjens. Syvällä pelissä. No en mä tiedä onks mä syvällä pelissä. Ikinä ollutkaan. No joo, anyway. Paipestillä, hyvä meininki. SP-lättyä teen. Mä ainakin leikin vastaavaa tuottajaa siinä. Biittien tekeminen on tällä hetkellä se juttu. Oikeastaan se on se juttu, mistä mä aloitinkin alun perin. Silloin mennään niinku takas ihan johonkin 90-91 tyyppisiä juttuja. Mä olin ostanut kesätyön rahoilla sääntäriä ja rupesin silloin säätää ja tekee biittejä ja niin edespäin. Mutta oikeet räpä ei oikein silloin tullut vastaan. Ja jotenkin se pikkuhiljaa jäi ja silleen. Ja sitten tietysti kun teki Skillstersin kanssa hommia, oli niin alajannut siinä, että vähän oli semmoinen pelko persissä, että en mä kehtaa tuoda mitään niin näiden janojen kuultavaksi tai mitään tämmöistä, mutta pikkuhiljaa on tullut sitä
itsevarmuutta takaisin siihen, ja kun on kuullut palautetta, niin on huomannut, että helvetti soiko, täältä tulee bängääviä biittejä, ja niitä nimenomaan tullaan kuulemaan tuossa SP-levyllä sitten läjä. Ja sitten siellä on tällä näkymin ainakin tiedemiestä myös mukana ja jotain muutakin, mutta se jää nähtäväksi. Eli SP:n plattaa ja siitä tulee kova, koska no hei, en mä nyt tietysti olisi alkanut tekemään semmoisen MC:n kanssa hommia, johon mä en uskoisi ihan täysillä. Ja mä tiedän, että SP on semmoinen MC, joka pystyy tavallaan vastaa siihen albumin haasteeseen, koska ei se ole mikään niinku itsestäänselvyys tehdä albumia, semmoista hyvää kokonaisuutta. Mä tiedän kuitenkin, että SP ei ole mikään 16 sylkiä, se on niinku MC isolla M:llä ja vielä C:llä, no joo. No joo, anyway. No joo. Se on vaikea lähteä listaa mitään täydellistä suomilevyä. Se on todella vaikea tehtävä, koska monessa on aivan hirveästi semmoista, mistä mä tykkään, mutta toisaalta niin se on aina jotain semmoista, mistä ei tykkää. Mutta mä heitän tämmöisen yllätyspommi tähän väliin, että Juhanin omat jutut on ehkä semmoinen kokonaisuus, mitä pystyy fiilistelemään ehkä eniten. Yllätys. Ei silleen, että se olisi mikään niinku high-tech-tuotannon tai niinku teknisen kirjoittamisen tai mikään tämmöinen pommi, mutta se on semmoinen, mikä on niinku alusta asti eheä kokonaisuus. Ja ennen kaikkea se, että se artisti kuulostaa itseltänsä ihan alusta loppuun siinä. Ja on näitä tullut hyviä levyjä pitkin matkaa tietysti. Tuli vaan tää mieleen. Porassa edunpaita PP ja MPC tekee tätä huvin vuoksi ja lämpimikseen. Ei jätä mitään sikseen, vaan laittaa huulille piste ja iskee. Tää raidalihan kaksiste, no ihan aluksi me kääritään spliffi. Tsekataan metskattu biitti ja riffi. Mitä vaan, otetaan vain ja ainoastaan rela. Ja heitetään keskenämme läpäkarkeaa. Ja henkkohtaisesti, mulla ei oo mitään pyyttävää. Musa kaakun nipa, joka etsi jotain yrittävää. Mut nykyisin ilman on monen sortista yrittäjää. Lopettakaa musa teko, ainakin yrittääkää meidän tyket on hauskoin. Mut monet ei, me ollaan skidis nosteet, kun toiset on kanttuve. Mut turha alkaa narisema, kiinni räikkäsen tapaa. Vaan yrittää kiinnittää 0-300. Moni tietää edun törkeet tala. Kärsliffi, avamiini ja rouhilihas resottavat alati kaikkialla. Todistaa siis sen, miksi edu on edu. Ja Peppu Pano on PP Manolla. Alla kova maaperä. Sitten on arsiumpi ässä, pallit kutistuneen kerään, kuten Tappara laulu. Toiset tulee kakan perästä. Vastustajat tiputetaan jo ensimmäisessä erässä. Hermaallisilla jo ajan tilanteen tosiaan. Käskystä suppavat täs spliffinin kieleen. Se on niinku 100%. Se on kehäkettu, joka tulee taas ja tilittää. Silloin ei voi muuta kuin pumpat spliffi ja striivaa. Mun mentaliteetti. Räpätään jo hidan. Meillä on täysin oma tyyli. Hyvä mentaliteetti. Räpätään hidan. Mä oon Steve Dog, on onks iso vitun häsleri. Olen bisnesmies niinku Daddy Annie Dassleri. On mulla Chrysleri, on mulla Lexus. On Jaguari ja siinä minibaari. On mulla paljon projekteja, niitä piisaa. On Virjo ja Päive ja Anna-Liisa. Anna tyttö rakkautta, niin itekin saat. On kyntömies ja kynnä, mannut ja maat. Jos jollain jotain sanottavaa tähän väliin saa ihan vapaasti sanoa. Kyllä täällä kaikki alettiin tietää, jäbä ei oo ikin kyntänyt mitään. Ja älä vielä, kuka vittu sä oot? Huutakaa nyt vähän! Mä oon Steve Dog, se vittu sutenööri. Mä en oo mikään hinttari niinku Juha Fööri, vaan mä hoitelen muijat mun vahvalla kahvalla. Stevie on siunattu näiden taidon lahjalla. Mulla on kuuvun tuulin puku huules, kärry fiilis kluntti. Sukkahousut päässä ylös, kääritty on puntti. Taistelulajien mestari. Pillujen pyllyjen testari. Mä oon dealeri ja grünneri. Astu Stigin kölkaan vitun hilleri. Oikeesti hilleri vittu. Stigin kesä on mennyt loistavasti levykaupoissa. Nyt ollaan Pipefestissä mökkilomalla lähestulkoon. Miten voiskaan mennä paremmin? Levy on lähtenyt liikkeelle, mitä on lähtenyt, mutta toivottavasti levy lähtee koko ajan paremmin liikkeelle. Että joku ei ole vielä ostanut Stigin levyä, niin vielä on paljon aikaa ostaa. Levyjä on vielä jäljellä. Siis levyyhtiön vaihto johtuu ihan vaan siitä, että mä oon joskus humalapäissäni
sopinut, että tehdään seuraavan levy Third Railin kanssa ja niin me tehdäänkin ja tarkoitus olisi tehdä vielä 2 levyä niin kuin Third Railin kanssa, mutta ei mitään niin kuin skismaa kyllä Numbersin kanssa, että kaikki on pelannut hyvin, Numbers, Pingis, Pong, yhteistyö on toiminut tosi hyvin ja ei ole mulla mitään valitettavaa. Edu. Sä voit rupea haastattelemaan sitä, joka ei sun kanssa tossa. Jos haluat tietää. Mä voin haastella teet molemmat. Hyvä kuuluu. Älä anna puheenjohtaja, voit painaa vittuun nyt. Ei todellakaan voittaa, jos sä painat mulle jo. Heitä mulle kauniin ja nenä eteen, niin mä menen sinne vaikka varpaan. Toi jävä puheenjohtaja, se on hyvä jävä, mutta vittu se on oikeesti vitun paljon pahempi ADHD kuin minä. Välillä tekis mieli viedä tonne Vadelman puskeen ja vetää perseensä ja hakkaa vittu oikeesti. Ymmärrätkö sitä? Tajutte sen? Noniin. Ai miten menee? Ihan hyvin menee. Mitä oot tehnyt kesällä? No, käynyt aika paljon uimassa ja ostanut muutamat levyt ja polttanut vähän puffia ja ottanut vähän saikkuu ja yrittänyt vokotella. Saanut pari uutta palohaavaa kouluun. Ei puheenjohtaja, eikä me sovittu, että pidä nyt vittu lärvis kiittää oikeesti. Ensat on kuivunut skidistin lisää ja... Sori oikein, mä pahoittelen kaikkien puolesta puheenjohtajassa. Toi on just se syy, minkä takia mun faija muutti vuonna 71 Roihuvuoresta vittuun. Kun siellä on tollasia niin mä tiedän, mutta siellä on tollasia saatanan räkänokkia, mitä ei jaksa kuunnella. Se päätti niinku, että Espoo uusi elämä ja kiitti faija. Thank you, Faja. Ja mitä mä oon Stigdogin uudessa levystä? Se on paras. No, siis se on ainoa sielukas levy, mitä on tehty ikinä Suomessa. Tai siis tän alan levyistä. Siinä oikeesti silleen niinku huomaa, niinku, että vittu, et on tullut niinku tunteella tulkitaan. Ja Rudolfi fanitto, huuda! Vaihtoehti fanitton, huuda! Vähäsetään fanitto, huuda! Kemruun fanitton, huuda! Mossin fanitton, huuda! Superjanne fanitton, huuda! Loskoosin fanitton, huuda! Vaihtoehti fanitton, huuda! Ikin uskoisin mut tulis todella narsisti kyttäri. Nykyään mä juutu varsinkin kylpäri. Ja pulistele peili eteen, ihailee mun havaa. Nyt pystyssä ei niin reikin tekee. Tää tossa alkaa muistuttaa Brossi-veitossa. On erikoistunut seurakunnan sisäheitossa. Entinen kukkaketti, kisis ei oo hukkaretki. Nykyään kuiluissa lenkki. Sekä maailman sykeri. Mä tunnistan mua, mä muistutan niin paljon Arnold Schwarzeneggeri. Me kisikselle boksaava. Kekolle kunnes mun kuvan karvat tippuu oslata. Mut tätä tuhannetta on karisma. Ei pysty pois ravista. Sä löydät mun kuultavasti kuntosalilta. Tää sit on evankeliumassa pakanoilla. Vapaa ajan vapaa, täs verinen mama poika. Kaikki äiti koitu saada aikaa aina joku laini. Mut mun on vaan parempi olla. Sitä äitiä kunnioita. Koska se kumminkin tämmöset rakennolta se kummin vain on. Tää paukku niinku poras laulun kuuluukin. Apu paralta kunnes meni ihan uuvuksi. Kaikki mun nagrit, jotka jäänyt proteiinin koku. Mistä ilmaa heilu sun salin. Paukku niinku poras laulun kuuluukin. Apu paralta kunnes meni ihan uuvuksi. Kaikki mun nagrit, jotka jäänyt proteiinin koku. Mistä ilmaa heilu sun salin. Mä käännän selkäni kaikille. Jätän ilman paipeen. Jolta puuttuu kaikille piirteet. Jotka saa ihmisen naapuris kasvaa. Paska vasemmalla jengi paapuris maksaa. Mä käännän selkäni kaikille niille. Jolta puuttuu kaikille piirteet. Jotka saa ihmisen naapuris kasvaa. Paska vasemmalla jengi paapuris maksaa. On pussipä maailma yksinkertainen. Se on sitä kun itseäs muihin nyt sin vertaile. Jo kauan sit piirestä lähimmäistä. Koska näistä piireistä kukaan ei rakasta lähimmäistä. Miten on? Se itse rakkaus vai rakkaus itse? Valitettavasti monilla se on se rakkaus itse. Se luota tuntemattomiin kuissa sanotaan. Ja luotava lähimmäisiin muihin menetään nyt toivo. Te juttu somottavat kyllä mä tiedän. Mut useimmilla se pyörii oman navan ympärillä. Ystävillä on väli jos on varas homo henki. Mulle lähimmäinen vastaan ja on valmis surra senkin. Ne on ne samat jävät, ne on ne samat lävät. Joita pitää pyöritellä ennen kuin ne ymmärtävät. Ikkunasenen sun tuolta tästä riippuu. Ai missä? Siitä mitä sulla päässä liikkuu.
Pistetään sinkkubiisiä soimaan. Vielä yksi biisi. What's poppin' Elikkä sinkkukaupoissa, tässä on maistiainen. Skorpit-levy tulossa ihan just. Travis Bickle. What's poppin'? Noissa lisää nyt meni bass. Travis B, skirt peeping, dirt sweeping, tree throws all the leaf peeping. Well, I'm the first I'm the first creeping, and I'm gonna make it hot. Chillin' in the air, it's the spirit in the sky. In your area, you hear it all the time. Mr. Pickle with the lyric and the rhyme, and I can never stop. Yeah, it's been a while, fans never patient. New pleasure like a revelation, new revelation, better taste it. I'm gonna make it hot. Big game dishes, yeah, my rhyming is sharp. Try to spend my life, but I shine in the dark. Now it's my time to ride, and I'm grinding my mouth, and I can never stop. Come on, what's poppin' now? Travis on the set. Okay, what's poppin' now? I'm in here, holla back, yo, What's poppin' now? Travis on the set. Okay, what's poppin' now? I'm in here, holla back, yo, Joo! Tässä on Travis Bickle ja me ollaan täällä Tuska-festareilla niinku kuulette. Elikkä Tuska-festareilla eikä mitään. Tässä on K2 syvällä pelissä. Travis Bickle Committed, vedettiin Turning Recordsin settejä täällä. Majakka Opaali messissä. Tää vittua. HC:tä settiä. Eikä mitään, ei mitään. Odotellessa festarimeininkiä, hieno ilma. Tuska-festarit, vittu mitä meininkiä täällä. Mutta nää on niin mahtavat juhlat, että ne on vaan pakko tulla. Mä tulin tänne bouncea. Shoutoutia Eeneelle töölöön. Eene tietää mitä bounceaminen. Mä tulin tänne bouncea. Ollaan me täällä aika monena, ei ihan jokaisena, mutta aika monena, melkein jokaisena. Tuntuu, että mä oon ollut joka vitun kesä täällä, mutta en oo ihan jokaisena ollut. Onhan tää nyt. Ei tää nyt ihan Turning Festi on, mutta on tää nyt melkein. Ja on täällä nyt aina kiva olla. Kauheen kivaa täällä on aina. Vois mennä tonne trampoliinille ja minigolfaan. Opaali haastamut minigolfiin ja luulen, että käydään trampoliinilla vääntää niskat tai jotain. Jotain semmoista tapahtuu tänään. Ja näin jatkoille. Ai mitä mulla on festarivarustuksessa? No ei oikeastaan yhtään mitään. Festareihin kuuluu tää tunnelma, ja tulamatkalla niin hammasarja katkaistaan ja heitetään helvettiin. Ja rikotaan ne ehjät puhtaat bokserit, mitä oli, heitetään nekin vittuun. Ja sit vaan bounceataan. Kello on nyt 8. Tää on törkeä meininki, tsiikatkaa, jengi on tuolla niinku ei pysy suunnilleen noissa aitauksissa. Ihan hullu. Suomen suurin, Skandinavian suurin hip-hop-festivaali, Pipefest 2006. Täällä on Travis Bicycle on täällä Tuska-festareilla. Hirveä meininki. Vittu mikä maininki. Käsilippaan, siis kirjaimellisesti käsilippaan Sepälle, nuori Seppä. Yeah. D-nuori Seppä, viikonloppulomilla armeijasta. Ja sitten kun te fronttaatte Rhymesia, niin älkää frontako Donaa kuitenkaan. Dona on tulevaisuus. Koska sun soololevy tulee? Koska se on tulossa? Se on tulossa, se tulee omalla painolla. Kuulitte, että se tulee omalla painolla, eli se tulee. Donan soolo, venäkää vittu siitä. Mä katsoin sun keikkaa. Sulla oli siellä ehkä 2 riviä yleisöä. Sanotaan kourallinen jengi siinä edes, todella vähän. Mut mies teki tuolla lavalla semmoista duunia. Fiilistä, eli veti täysin niillä ihmisille, ketä siinä oli. Mies on tehnyt tätä juttua pitkään ja... Älkää unohtako mäkin olis. Mä sanoin, että toi kunnioittaa, että pystyy noin antamuksella antaa kaikkeensa, vaikka vähän ihmisiä. Saako tähän kommentti? Olis tossa joku kysymys?
oli, että mikä saa miehen tekemään näin? No rakkaudesta hip-hopiin sieltähän se nyt tulee, ei tarvi edes tehdä mitään, kun se on se juttu. Jos tää tehtäis jostain muusta kuin rakkaudesta, niin mitä vittua? Ois lopetettu jo aikoja sittenhän. Sitten jotain vitun rahaa tulee. Tää on rakkautta. Hip-hoppia. Rakastakaa sitä. Räppi on mahtavaa, syvällä pelissä on ihana. Internet on ihana myös. Muistakaa se. Mä oon sanonut tän yhden jutun. D-nuori Seppä, vähintään 200 keikkaa takana. Eri artistien kanssa, eri ihmisten kanssa, eri mestossa, eri kaupungeissa ympäri Suomea. Mä vois sanoa, että koskaan ei ole niin hauskaa kuin Mr. Picklein kanssa. Ei joo. Nuoria vanha lavalla, sitä ei nyt mitään muuta kuin mahtavuutta, tiiäksä. Old Spice Travis, the youngest. Varkaa feikkeä, ne ei oikeesti nuoria, ne feikkaa tätä oikeesti. Vaikka te ootte nuoria, niin ei se mitään merkkaa teekö. Syvällä pelissä, boy! Olemme Bussen! Tää on meidän Anthemi, meiltä teille! Olkaa messissä! 1, 2, kaikki kädet ilmaan! O-Vali! O-M-V! Opan nikki tuli hake pois mun massi! Norme on nikki, jolla ne mutkat ja rassi! Ja putsassa hassi, mutta vaan jos mut vangitaan Suomis veden Hitleri! Näytä kuinka hallitaan! Meillä kyllä rakastettu paljon vihollisia! Ei olla gangstoi, me ollaan rikollisia! Leikki ollenkaan! Feikki ongelma! Mitä vika Suomi MC kun jeippi ohjelmas! Persetään vuolua! Persetään nuolua! Vittuille meille sulla on perhettä kuollu! Elämä on rakkaa TV, tarpeeksi oosee! En pelaa joukkueet, mut tarpeeksi oosee! Meillä on vuosia bandana ja camouflashit! Jos sulla on äsi, niin sulla on stashit! Liikataan kamast, siksi ravataan kamarilla! Isolta iso poika vastaan avarilla! Joo, tämän päivän toiminta ja suunnitelma on se, että vedetään ihan vitun täydelliset koomat. Niin kuin mikä tässä nyt on lähinnä juuri käynnissä, tiedätkö? Cider is for gays, for faggots, mut tiedätkö 05 on enemmän kuin 033, kun nää vee meidän passeista kulmat vittuu. Yksi kulma jäljellä. Nyrkkiä naamaa ja yrttiä vaakaa vittu. Joo, mulla on kesän kohokohtia joka vitun viikonloppu, ei oo. On se hieno päästä tänne esiintyä, mut ei oo. On tää nyt vittu ihan yhtä paska kuin muukin vittu. Mikä tää sun vankila, kun sä puhuit, sä oot puoliksi vankilassa, niin mikä tää tilanne on, mistä lähtien nopeasti selitettiin? Pysähdyksissä. No, ei, keskiviikkona käräjät ja vittu, ei tässä nyt varmaan vankilaa, Suomessa ensikertalaisia vankilaan varmaan laiteta, toivottavasti, mutta vuodestaan se lähtee eteenpäin, vuosi 7 kuukautta, ehdollista. Kaikki mikä menee 2 vuoden yli on kiinteitä huumausainerikoksissa, mutta sanotaanko näin, että 600 hyvää syytä, minkä takia mä saattaisin joutua vankilaan. Minä Pipefesti! Kättä ilmaa, jumalauta! Mitä sä pois! Mitä? Mitä? Mitä nyt? Mitä sä nyt? Mitä? 100, mitä sä nyt? 150 kiloa! Talo sun takia patoiras vähempää! Ilman vesikin, setis vetäs kätetään! Sä et tää on pätti, sulla on mun Jannu poskes! Sulla tykkää ainoastaan kuolla sun vuosis kämmen koskes! Äijän orattua kun luo on valmis! Tuli on ainoa mesta missä sä tyhjät kasiin! Kun freshi kama vaihdan paletin värin! Et oo elastinen mut vetisi paterin värin! Samalla paperin äijän! Eikä nyrrunkata vaan niin vittu flyer nimi pitäis olla Lufthansa! Kun musta taas servaus jota istuvalta! Ämmiäkää kun ittiseni pasaten liikkumataan! Ja fiilaa kun räppää! Tuki suussa pistää sut viittaa kun Batman! Nervi auki nää ei oo minkä mukulan kivet! Isken sut satu lujempaa kun mukulan kivet! Mitä sä nyt? Mitä? 100, mitä sä nyt? 150 kiloa! Mitä? Noniin, se on Majakka, Pipefest 06, kivästi. Mikä meininki, syvällä pelissä. Kyllä sä tiedät.
Mikä meininki? No hyvä meininki. Jäätävä darra. Vittu aivan kauhea kankkunen. Eilen vedettiin pitkän kaavan kautta jäykkää. Oltiin tonttuja. The usual. Tampereen meininki. Liitto. Tämän päivän tavoite on se, tiiäksä, että MT ei istu matkalla kotiin. On se meininki. Tää on pissää ja tussua ja näin se menee eteenpäin. Yeah! You ready? Let's go. Let's go. Y'all know my alias, but the real name is Brandon. Get it through the phone. Get it through the phone. Here we go again. Yes, your Brandon is back again. It's going down now, that's what's happening. My crew along, yeah. I stand tall, hand up like a statue of liberty. Hold the middle finger for those who ain't feeling me. My name is Brandon, I bet y'all pleased to meet me. Done my homework, now to wake up and you can teach me. You can't reach me, on my team I got a hell of a crew. You wanna hang but you ain't eligible. It's all about the real rappers and the hypocrites, man. Guess you only say something when the liquor kicks in. Your fools getting hype. Thinking that you're almighty, never see me camouflage, I don't have to be hiding. Like the tax, I'm all up in the streets. You can catch me stepping downtown with my piece while the sun sleeps. I do a 360 just to watch my surroundings. I'm here, I'm trying to stay here, and every moment's counting. The time is money, I got a couple seconds in my pocket, I don't need much. Give me a crowd to get it through, come on. Yeah, you know my alias, but the real name is Brandon. Whoa, yeah, yeah, get it through. Yeah. Ei oo salaisuus, et kannan aina messissä rassiin. Menen itä tai stadi turvallisuuden takia. Enää vähemmistö noudattaa lakia, kuolosuhteet vai mentää oman tunne ja nostaa esiin pimeät tunteet. Pelolla meitä pidetään kurissa. Kameroita metroasemilla ja junissa. Luottamus haudattu syvälle voiton tavoittelun alle. Pelko riittää liikteet aseen kantoluvalle. Perusteltu meidän taskuläpätössä. Hyvinvointivaltion perusteita seisä mielenterveys puristettuna napeissa. Kuka hyötyt kella korvaus kemikaalit meidän tajuttaa syöpy kella korvaus. Tarkoittaa et meidän doppi olla lista haittaa vero lopaa meille sen olevan turvallista. Mut älä polta kannabista, se on vitun vaarallista. Sit valtio ei oo vielä tehnyt verolistaa. Tyyppatka. Keskispäästä on te pala Arkadian mäki pala vittu paska. Mä tarvi 200 liskokuningasta. Pala Arkadian mäki pala vittu paska. Jee, tehdä kaikki veronmaksajista. Pala Arkadian mäki pala vittu paska. Tava kasvattaa mun 3 vittu lasta. Pala Arkadian mäki pala vittu paska. Käykää poista. Meillä on Perumit Pyssi. Kuvia tulla kato tuoksissa se sori piipus ja ammutaan viitulla selvästi vaikka mä oon tuopilla. Sä et oo meistä puoliakaan. Mä sun hiljaa seksuaalilla saan. Tuoreinta taas, mitä uunit on Suomessa saa. Jutus on askeliin, kato taas veel. Edellä muita vaikka tuli sitten taksein. Tehdään LPtä ja pala päällä. Kato me tehdään tää punakatta siellä. Sieheni viitti se potkii kun Maradona. Kun täällä tuon pihan suki on paras olla. Jos tulee battle me voitetaan 100 0. Korvat on tukasin sen kuunnella niin makaroita. Jos on sen bestisi huutakaa ei. Aivan tarkkaa ja puhutakaa ei. Korvat tissi, tuopi naama. Mutta arvaa haittaako ei. Huutakaa ei. Aivan tarkkaa ja puhutakaa ei. Korvat tissi, tuopi naama. Mutta arvaa haittaako ei. Ihan poltan, palane poroksi niinku palomiehi oltas. Jos et sä nyt liikuta tahti just niinku Jonna. Meillä on ainakin meininki taas studiolla. Tänään huntti huomenna ei. Eli nolla, kuitti ja filmi. Poikki niinku aina ja mitä mennään mun silmis. Valkoiset aifat pihalla, mutta arvaa. Ja sit mennään! Tää löytyy sinkulta! Vuoret siirtyy kappaleen nimi. Kädet ilmaan nyt! Come on! Mennään! Me voidaan vuoret siirtää. Tarvii huolehtii tää yhtään mistään. Vaikka vuodet kiitää. Me voidaan vuoret siirtää. Ei tarvii huolehtii tää yhtään mistään.
vaikka vuodet kiitää. Keeping beats close to the streets, just like they're supposed to be. And my family keeping close to me. I'm nobody else who I chose to be. I'm spitting street talk with show. If you ain't getting it, please walk and go. Cause I ain't going nowhere. If I was in a wheelchair, you would still see me roll. Me tultiin bändinä tähän viinasti ämmistä rata. Mä tehtiin kännissä läpä. Meidät silti näyttää saatiin bängämään jäbän pää ja sun naisetkin digaa. Ei oo vieläkään Fat Jane eikä Chryslerin piha. Mut on vaikeeta vihaa kun on niin paljon saatu aikaa. Mulle joka sekunti on pelkkää laatu aikaa. Ja taas pulla tuunis, taas duuna uusis. Näin tää tehdään meillä vuonna 2006, bitch! Me voidaan vuodet siirtää. Ei tarvii huolehtia yhtään mistään. Käsi ilmaan! Vuodet kiitää. Me voidaan vuodet siirtää. Ei tarvii huolehtia yhtään mistään. Vaikka vuodet kiitää. Mulla on silmät sumena, mut kirkas tulevaisuus. Se sieltä kuitenkaan tuu mitään, mikä muuten kaadu. Määrätietoisuus on moukari. Päämäärä sateenvarjona, kun kaikki päivät ei oo poutasi. Jos mä jotain päätän tehdä, niin mähän teen. Esteistä läpi me vaan joskus tulee näpeille. Kun luovuttaminen on tuntematon käsite. Jos mä haluun sisään, niin mä tungen vaikka väkiseen. Havahdu! Et voi makaa paikalle, sä ottaa vain. Tapahdu! Ihmeitä ne ei tapahdu! Niitä tehdään, ja sä voit pitää mua hulluna. Mut mä en tuu vaipiin, mä vaipi tulee mun luo. Me voidaan vuoret siirtää. Ei tarvii huolehtia yhtään mistään. Käsi ilmaan, Vuodet kiitää. Siellä takana kans. Me voidaan vuoret siirtää. Ei tarvii. Morjesta. Tässä on Konala Kartelli. Meitä on Gabi, Tunkio allekirjoittanut, VJ mestoilla. Pipe Fest 2006. Keikka on takanapäin, ollaan tässä meidän kojulla kuvaamassa. Vitun mahtavat festarit ollu. Keikalla oli hyvin jengiä, oli hyvä meininki. Ja uudet biisit näytti toimivan hyvin. Me veettiin vähän uusia biisejä. Me julkaistiin nyt just meidän uusi sinkku. Jos joku voi heittää sit se meidän uuden sinkku, niin mä näytän minkälainen se on. Tässä on meidän uusi sinkku. Rakkauden tukkumyymälä kaupoissa. Maanantaina, se on kuukauden päivistä, joku mä en muista. Joo, siis levyä tehdään parhaillaankin. Kyllä se on tulossa sieltä, me ollaan vähän hitaita tyyppejä vaan. Sitä on tehty tässä nyt... Mitä sitä on tehty? Parisen vuotta, mutta siitä tulee vitu hyvä. Hyvää kannattaa odottaa. Tällä hetkellä vähän tosiaan mietitään, että mitä kautta se tulee ulos. Tulee sellaista kautta, mikä on meille hyvä. Meidän pitää saada tehdä good shit meidän omalla tyylillä. Eli rahaa soittareilla. Aivan. Soittarit nykyajan business. Rick Ross teki vittu platinaa ennen kuin se julkaisi edes levy. Se oli joku ennätystaito. Meiltä on tullut sen lisäksi myös Chunky Ayo, vitun järkäle, mini EP, 6 vitun tiukkaa raitaa. Sitten on tullut Asbesti mixtape, 17 räppiklassikkoa raiskattuna. Sen lisäksi on tullut tietenkin tässä meidän kojusolun myynnissä mellakkaviihteen uutta kokoelmaa. Sitten on ollut kaikki nämä vanhat hyvät jutut, narkotikit, avaintekijät, kämmenlaivat, perussetit. Musta vähän tuntuu nyt siltä, että tää homma alkaa venyä siihen, että me lähdetään dokaa. Me pysytään syvällä pelissä. Ja pyritään ihan vitun syvälle. Stabi käski lähettää tekstarille terveisiä, että se meni nukkuu. Se myöhästyi. Se on syvällä pelissä. Pysy kanavalla. Fanilegenda, joka saa sut tama yhä uudestaan ja uudestaan sun pakko. Kun totinen fakka tulee, niin nosta katto. Se tunnelma, minkä takia sä tulit kattoon. Kun fanilegenda, joka saa sut tama yhä uudestaan ja uudestaan sun pakko. Ai miksi mä kehun itteeni? No koska pystyn siihen. Otin aikani ja siksi nyt ja pysyn kiire. Tää on meille trio, teille niskan laukaus. Ja sitten seuraa kylmä tila uusi katsaus. Sun oma kehu haisee, mun oma kehu tuoksuu. Kun pylistele pysy alla, on mun aide tuossu. Sää tiedotus lupaa rive ja happasadetta. Eikä passaa mikkiä luotoi. Mä sylen niin, et täällä on kohta allas bileet. Mun läpät on kun potkisit sun varmas kiveen. Joka isku sattuu ja silti nautit siitä. Osuma ja upotus mulle ei haulit riitä. Mut Joni leipoo vaan puta
Mumsalla jauhoilla ja katakeittoa vaan Mumsalla kauhoilla. Sä oot jo persestä, miksi sä haluut sinne takaisin? Ihmettele vaan, niin. Kun totinen paikka tulee, niin nosta kattoon. Se tunnelma, minkä takia sä tulit kattoon. Mut pari leikitään, joka saa sut utamaan yhä uudestaan ja uudestaan sut pakkoon. Kun totinen paikka tulee, niin nosta kattoon. Se tunnelma, minkä takia sä tulit kattoon. Mut pari leikitään, joka saa sut utamaan yhä uudestaan ja uudestaan sut pakkoon. Mä vakuutan, sä vakuutat itses, kun meet vaan itses. Kahden sormen ennätys, sit pääsen sieltä lehteen itseksi. Mites tänään kävikä? Pelkästään seksin jälkeen hävitä muu, jos kotisivubises. 3 kävijää. Taas on peruserotus, kehotus, erotus. Muihin on verotus, taloudellinen pelotus. Se ei aiko mustakaan. Taikot sustakaan, aito musta ja musta vaan mun maane. Mutta havasta se tehdään musta vaan. Muista vaan. Tavataan niin postet piilos kuskataan. Harri, vittu setä peli. Koska yspättää lyydä vittu uuden kyön. Kituna punalta saran. 99 kun kretsi piirrän tyylivaltavana. Lätkän paras huumettani ongelmi ensin. Pikkonen olkapäät kaksel ja 7 esiintyy. Kohotetaan haippilaidosta, laitan taivasta maahan. Kumarassu mestarille kädet taivasta maahan. Häh? Kun totinen paikka tulee, niin nosta kattoon. Ne kädet! Se tuleva, jonka takia sä tulit kattoon. Ne kädet! Pani leiketään, joka saa. Hyvää paippia! Hyvää Pipe-festiä. 2006 vuosi, kaikki on hyvin. Mahtava meininki. Joo. Joo. Tää menee sille, kun silloin nuorena aloiteltiin Pihkapuiston koululla 6 aikaa illalla. Salmarit puolistunnis naamaa ja sit vaatuilemaan. Ja loppuillasta selvempänä piti filmaa. Muistan kun makasin jäällä ja kelasin, et viina riittää mulle. Ja tein savurenkaat ilmaa. Mut sit mä opin hallitsemaan sitä tilaa. Sitä saa mitä tilaa, en osaa enää juhli ilman. En myöskään osaa enää elää juhlimatta. Ennen kerran viikos vuosi, nyt kerran vuosittamatta. En oo huolissanta, en tietenkään se kasva huomaamatta. Se on osa mun luonnetta, ilman sitä mä oon puolikas vaan. Etin mun toista puolikasta, et voisin jättää juomisen, kun se ei oo muodikasta. Toimin usein muotiin vastaan, mut täs kohtaa en haluun päästä tasapainoon, koska tää koituu mun kuolemaksi vaan. Päästetään paineet, asioit vaikeit, haikeet tarvitaan. Aineet, vainoin, kylpy on mee se laineet. Ja kylpy on mee se vahdi, mä vahdin mun aineet ei mua vahdi. Kylpyssä tyyntynyt laineet. Aineet. Koska samaks kuin nyt. Kasun naamalas, kiskakin äijä. Sä lipsut tasolta itses viskaskin äijä. Fiksattiin näitä tuskin pissattiin äijä. Tulevaisuus merkitsee hissat sisäijä. Ei riitä vie, meil on täs liksattiin äijä. Stapelkin viret, siksi sun diskattiin äijä. Näkökenttä selkevät me diksattiin äijä. Miks sä kävelet työllä kotiin siksattiin äijä. Älä saatana väitä, et oot vaan paras äijä. Liikas liitto 3, miks on haastamas äijä. Noin! Kuulit oikein, täällä on taas samat äijät. Ollaan klassikkolevy esi laahamas äijä. Tunnistat meidät liiga huudoista äijä. Me ollaan ne oikeet pakit puuttoista säijä. Joten mieti ihan vähän miksi sut saastas äijä. Siinä oli sulle kuva 16 äijä. Jengi kyselee koska sä matsku. Me tultiin ottamaan haltuun tää liiga. Kaikki muu on turhaa. Me tultiin murhaa tää. Jengi kyselee koska sä matsku. Me tultiin ottamaan haltuun tää liiga. Kaikki muu on turhaa. Mitäs tässä? Se on Brady Herrasmies Liiga Fifth Element Lahti Pipefest 2006. Ai että on ollut kaunis päivä, aurinkoa, hyviä ystäviä, hyvää juomaa, hyvää ruokaa ja aivan vitun kova meininki taas kerran. Otettiin poikien kanssa tossa niin kuin ollaan menty kehuskelemaan ympäriinsä, niin räppi SM Koriksen ykköstila tossa tänään. Noin, edelleen saa haastaa koska tahansa. PS, minä. Noin 04 mäpi mukana. Ei parane väheksyä, mahtava meininki. Päivä pelattiin palloa ja sitten ruvettiin keskittymään ensin saunomisen kautta pientä herkistelyä keikkaan. Vähän venyteltiin ja no ei vaan. Mahtava meininki oli, vedettiin tossa noin ja Herrasmiesliiga debytoi Paipissa. Vastaanotto oli, ai että se oli hienoa, oli niin kuin tuntui siltä, että kotona ollaan kun ollaan Paipin lavalla ja se oli vitu hienoa. Nyt on jo, alkaa ilta hämärtyä ja siellä vetää Rähinän poikia vetää, Asa vetää, kaikki vetää. Ai että kyllä tästä tulee vielä joku mahtava ilta. Mä en tiedä, meillä on aika mystinen mökki kyllä, että mä en tiedä mitä me saadaan sinne kehkeytymään vielä tässä illan aikana.
dreams, I need a drink right now. Just keep it coming cause they seem to sink right now. Call me a redneck, well I'm a milk this cow. So sick in the head that my drinks get down. I got a beat that'll punch your lights out. When you're 9 to 5 and I'm chilling in your White House. Helsinki's the city we live in, track clouds, living on the ice. Red Drizzy on the high now. With the young boy, Red Rubber. Now you heard the man, so move back in the club, people turn their head like who did? The Head Rubber, messing with the young cat, Head Rubber. Now you heard the man, so move back in the club, people turn their head like who did? To all my people coming from a messed up home, we got dirt on your shoulder, best brush you don't. Group of Red Drizzy, if you test us, you gone. Need a lot more than testosterone. Right. What's the matter, girl? Get comfortable. You acting like you ain't seen Red drunk before. Best off your phone, the next month to both. Keep quiet before I amp up your nose. Motherfuckers gave me a ball and a chain, but I tossed it away and called it a day. Now I walk with the same warrior's vein. You don't even believe in God, yet you're forced to pray. Come on, yeah. Jos teillä on hauskaa, pitäkää ääntä nyt! Tästä KT tykkää. Tää sitä KT kultaa. Sitä KT kultaa. Elämä on tämmöstä nähdä. Kädet tulevaisuudessa sitä nähdään. Pitää tähän vaivan nähdä. Ja vähän tsägää ei oo isi kenelläkään. Tää hyvistä räkeistä ilmiöitä. Vieläkin nauhoituksissa naapureiden häiriöitä. Ja ollaan musan takia jouduttu kiristää veitä. Tippa kouluja töitä, valvo pitkiöitä. Pitkin metsiköitä, keikka ilman pennin likso. Siis ilman siksi vai jää. Pelkästään siksi vai. Kuumaks paipin saa vaikka joutus ite maksaa. Ja tähän jakson katsoo treeni mun paremmin maksaa. Hauskat haksaa suu edelleen kädet suuhun. Digitä lähinnä muu, mut musa ei niihin kuulu. Rikasta ei mustee sukseelta. Puskee tuski sust ees. Ois just se suhteen. Kieli ruskee, tuskin uit vaan sekaan. Koko muit vaan vielä etten. Tuit vaan revo. Se on huikkaa eka ja sit katella mihin mennään. Vakeupaan on satana elä enempää. Kävelääpäs pikkuhetki KT muut seissaa. Maksa joston luottoa puhu vaikka kannusseista. Kun perustoimu toimu ei omiva eikkei. Ei lue sekä skriva, nimetkä peikei. Elokaa sousista, chillinä rasista. Välillaks tista, mut en luovu musiikista. Meillä blädi ole pesä lädi. Ja sitä hippi ei breikkaa. Kädet ylös kädet. Kun elämä on tämmöstä nähdä. Mitä tulevaisuudessa se nähdään. Mitä tähän vaivaa nähdä. Ja vähän tsägää ei oo isi kenelläkään. Ei tämmöstä nähdä. Kun elämä on tämmöstä nähdä. Mitä tulevaisuudessa se nähdään. Mitä tähän vaivaa nähdä. Ja vähän tsägää ei oo isi kenelläkään. Ei tämmöstä nähdä. Tulevaisuudessa se on pelkkää stadionkeikkaa. Sit se väkkärin sheikkaa. Studio pelaa leikkaa. Ja vitut limusiines keikalle helikopterin. Pari frendellekin peli ollaan nopeammin perin. Todis useampi kämppi, mut silti jos kämppi. Ei toista on kymppi. Illas varattu kymppi. Ja jos käy tympi. Ei muut kun mentti. Ei hetkeistään empi. Doga vikakin sen. Tiedä mitä mistä, rikas pitää kaiket, köyhä antaa vähistään. Yhden pennis, naura jo markas, koton taas kaikki paremmin. Tanssin taskut täynnä tyhjää. Hymyinen pennis, naura jo markas, koton taas kaikki paremmin. Tanssin taskut täynnä tyhjää. Vatsa murisee kun karhu, juoksen pitkin seini, oot syönyt viime päivät vaan reikäleivän reikiin. Kynsiä sekä oma tunto, se on kaventanut runkoa ja heikentänyt kuntoa. Mut sielu täynnä voimaa ja poltet, liekki vaan kasvaa kun viritetys kolteis. Ja hymy sen mukana, en usko et kuka vaan pystys tällaisessa tilanteessa pitää mukavaa. Huulella, Timo pieni räkis, meillä päin sampletkin klierataan rätin. Lompakot käsin, handusta handu, näet mun uudet housut, ne on varmasti andun. Mut se on sun luukku, ei sitä jaksa, kun saisit uudet kengät, jos on pohjallisen paskaa. Mut elämä on valitettava nautinto, siksi mä tanssin kun sade ja nauran kun aurinko. Hymyinen pennis, naura jo markas, koton taas kaikki paremmin. Tanssin taskut täynnä tyhjää. Hymyinen pennis, naura jo markas, koton taas kaikki paremmin. Tanssin taskut täynnä tyhjää. Pelkkää hyvää. Vibefest 2006 parempi kuin koskaan. Mun ja Timo show meni ihan vitun nappiin.
tosi hyvä aika, just vähän hämärtyy. Ollaan aina ennen oltu just joskus 1 aikaan, nyt pääsee ryyppään jo aiemmin. Tosi hyvä energia. Meillä oli breikkareita kaikkea lavalla. Paras keikka vissiin, mitä me ollaan Vibes vedetty tähän mennessä. Loppuvuoden suunnitelma se, että tehdään täysiä levyjä. Kummatkin. Imo tekee omaa, mä teen omaa. Mun levy tulee aika pian jo itse asiassa marraskuussa. Yritetään puskea joulumarkkinoita vielä. Ihan täysin studioduunia, pelkkää hommaa, musaa lisää duunia. Sillä mennään. Ite mä oon ollut 5 vuotta täällä nyt putkeen joka kerta pääsityä. Ennen tätä nyt tultiin tänään tuon välissä. Se just, että tää on todella semmonen, mikä aina lopettaa kesän. Tänne me lähdetään jengillä ja that's it. Sinne mennään, että se on niinku paras tapa lopettaa kesän koko porukka messiin tänne ja sit ryypätään niin, ettei muista sitten edes kevättä taas mitään. Oon albumi tulee ensi vuoden alkuun. Ja se on vittu lupaa. Sitten nyt mä aina se enää lippu. Saatana linna. Tsekatkaa Voimaakin mixtape, nyt just tullut. Mun ja Timon levy saa edelleen ja meitsi uusi albumi tulos. In a fucking minute. Sillä mennään. Jengi, se susijengi ja tällä hetkellä sulle ja sulle ja sulle. Kun susijengi tulee, sä kyl kuulet ja tunnet sen. Vai eiks enää leikkaa? Ruumis menee suoraan, järki heittää kuperkeikkaa. Haluu pelaa reilu, mut kaikki haluu veippaa. Hei parallaan, tartu joka pikku seikkaa. Mä pysyn reippaana kuin Risto tai mun sisko, jolla on 2 lasta ja kesken yliopisto. Kasvisko muka luovuttais, ei. Karhutkin syö välillä puolukoit, hei. Se on pisko, jos mentäs suojaan puun alle, jengi käy kuuman. Ne joutuu sen suunnittaa tilaa. Mä tuumaan, et se huumaa, ne saa ne huutaa niin et kuukaan menee muutaan. Täysi kuu on tumman punainen. Ja kaikki huutaa arvoitus on koristeellinen. Ja kaikki huutaa hiljaa vähän kerralla. Ja kaikki huutaa kahveet ja murheet hailuttaa. Hommat seisen tiedä teistä meiningeistä. Ja puskuta täysin kutati haussibileis. Seis, ei mitä mä heitän, susijengi on parasta sitten viivaloidu leivän. Seis, ei koneen pelittää ellikä sama pöhinä jatku ja homma hengittää. Mitä? Näytös ei jos sä tiedät mistä mä puhun, mut jos et sua täytyy luottaa muhun. Uniikki baby, taas pitkin seini. Tää dating leippinen kuin mun David Blaine. Show crazy, Amadeus niin klassista ja joka neiti. Tansi kämpi kun hukan tahdissa vauhdissa. Tuu se taas se seks psykedeellistä. Tää jengi viettävä kesken vaippi kesän deekistä. Ei voi kiistää, siinä on jotain sus jengis. Nosta sun persä penkis, tunne olevas mennään. Täysi kuu on tumman punainen. Ja kaikki huutaa